Moro moro vaan kaikille. Taas ollaan lähdössä golfkentälle ja taitaa olla melkeinpä viimeisiä, jos ei jopa viimeinen kierros, mitä pystyy pelaamaan kesägriineille tälle syksyä. Tänä päivänä meillä on ollut golfkerho ohjaajien kauen päätöskierros ja tässä ensi etuysi pelataan vähän lämpökierroksena ja takaysi pelataan sitten semmosena kisakierroksena ohjaajien kesken. Itse ajattelin tässä etuysillä pelata tasoituksellisen ysiin. Alkukesästä tasoitus mulla oli 8 pilkku, mitähän se olikaan, ja tippui tuossa kesän aikana hyvien kierrosten kautta 7,8. Pitkän aikavälin tavoite olisi päästä alle 5, ja sehän tukisi aika hyvin tätä minun projektia päästä sinne kiinteäksi haittatekijäksi, niin jos se sinne alle 5 mosahtaa, niin kyllä sitä sitten ihan kohtuullista peliä saa pelattua kaiken kaikkiaan, ja uskon, että siellä klubikisossakin alkaa sitten pärjätä. Joo, mutta lähdetään tuonne etuysille pelaamaan, pistetään palloa ilmaan ja katsotaan kuinka äijä käy tasoituskierroksella. Pikkusen kerkes kroppa tuossa jäykistyä, kun luulin, että lähden ohjaajien ihan niin kuin kuumaan ryhmään ensimmäiseen porukkaan mukaan. Sieltä sitten tuumattiin, että sinä olet viimeisessä ryhmässä ja tuossa nyt sai semmoiset 20 minuuttia ootella. Niin totta kai se kroppa jäykistyy. No, siellä se pallo on oikealla. Pääsee lyömään. Saa nähdä, pääseekö greenille vetämään. Se on toinen asia. Kato. Sinne se lähti. Ei mennyt greenille asti, mutta tuossa greenin etupuolella ja siitä sitten chippi. Tai jonkin sortin lyönti. Kyllä tuli semmonen kylykkäri. Saapa nähdä, missä pallo on. Ensin oli vähän niinku bunkkerissa tuo pallo ja ei saanut lähtemään. Joo, niin tuntuu olevan. Rullaa niinku kesällä parhaimpina päivinä. Sarjas, kun mä jäävyin tuonne taakse. Ei mitään, lähten liikkeelle. En minä nähnyt sinua. Okei, no niin, mä just linjalla. Niin. Ei nyt mä olen liikkeellä. Joo, en minä nähnyt. Mitäs siitä tuli? Ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen. Lumiukko! Ai, huhhuh, se oli sitä kunnon hyigolfia. No, se oli vasta ensimmäinen väylä, nyt aletaan taas pelaamaan. Siinä lähti drive kun tyki suusta, pikkusen lähti feidaamaan liikaa tai ei lähtenyt veto ihan tarpeeksi vasempaan, niin melkein meni tuonne bunkkeriin ja sitten puhki väylästä. Meni vai ihan hyvä pallopelissä. Big Dogi toimii. Just niin kuin pitikin. Mitta oli ihan oikea, spinniä ei vaan tuosta raffista tuu minkään vettä. Se sitten ruuli, että pallo on greenillä ja birdiä putata. Niitä tuli aika loistavaksi. Kolme ja puoli metriä pöydiputki. Ei kääntynyt. Ei voi olla tossa. Miten se pääsi taaksepäillä? Niin. Eikö? Aika jännä. Kävin kurkistamassa ja sitten lähti takaisin rullaan. Olipa jännä. 3 puttia ja bogi. Eipä. Seuraavalle väylälle vaan ja uutta yritystä. Vähän paksu osuma ja pallo chippi paikalle.
jatketaan sieltä. Ei näillä kahdella väylällä oikein ole vielä semmoista huippusuoritusta tullut, paitsi tuo edellisen väylän kakkoslyönti oli semmoinen aivan mahtava. Pelataan tämä väylä loppu. Ja mietitään, että millä lähdetään rakentamaan sitten loppukierrosta vähän parempaa tulosta. Ei oikein tämmöisellä pelillä ei hirveästi tasotusta puoteta. Mutta jos se on päivän kunto tämä, niin eihän sinne mitään voi sillä pelata, mitä tänä päivänä on tarjolla. Niin se täytyy tehdä. Vogilla mennään. Kolme päällä pelattu. Ensimmäinen meni 4 yli, toinen 1 yli ja kolmas 1 yli. Niin nyt mennään jo 6 yli paarin tällä hetkellä. Seuraava väylä on Vogi on minun paari. Eli kun tasoituskierrosta pelaa, niin tähän vähintään paari pitäisi tekaista. Eli lähdetään lyömään pallo väylälle. Kakkonen sataseen. Ja sitten siitä greenille ja rakennetaan sitä kautta se pahari kärsittää. Tuli taas isolla koiralla semmonen tykki, että en oo tällä väylällä tuommoista ikinä vetänyt. Kun se isompaa feidiä tarjosi tuo, mitä suunnittelin. Saattaisi olla semmoisella paikalla, että gameplani muuttuu semmoiseksi, että vietään kakkonen greenille. Saa nähdä, katsotaan miten pallo matkaa ja minkälaisessa paikassa. Riippuu hyvin pitkälti siitä. Hyvä myötä tulikin vielä takana. Kakkonen greenille. Ei oikein hyvä osuma. Taisi mennä greenipunkkeriin. Ihan pikkusen kun olisi rullannut vielä pitemmälle, niin se olisi ollut aivan unelma. Nyt jäi vähän tuonne forelle ja ei lähtenyt rullimaan greenillä. Ihan ok tuosta paikasta. No, mistä tämä kaikki lähti rakentumaan, tämä bogi? No sehän lähti siitä, että minä pysyn omassa gameplanissa. Tiipoksissa ennen avasta, että pistä pallo varmasti väylälle, pistä pallo sataseen ja sen jälkeen greenille ja 2 puttia. No, mitä minä lähdin tekemään sillä kakkoslyönnillä? Minä lähdin vetämään sen greenille kakkosen. Ja sitten kun se ei mennyt greenille, pisti itteni haasteisiin ja sieltä sitten chippasi forelle ja siitä sitten 3 puttia. Nyt on siis 4 väylää pelattu ja minä olen kentän paariin nähen 7 yli. Aika kovaa saisi pelata loput väylät, että pelaa oman tasoitukseen. Lähetäänpä nyt viimeiselle väylille pysymään just siinä omassa gameplanissa. Että pistetään se pallo vaan varmasti väylälle. Ja sen jälkeen sitten pallo keskelle greeniä ja otetaan ne 2 puttia. Aivan järkittävä dumma. Saapa nähdä, tuleeko tämän kesän katastrofaalisin kierros. Tällä viimeisellä tasoituskierroksella. No, sitähän se tämä golfi on. Välillä kulkee, välillä ei. Minkälaisia juttuja te
seuraajat haluaa sitten täällä YouTubessa nähdä. Haluatteko nähdä simulaattoripelejä, treenivideoita? Vai minkälaista juttua teillä olisi niin kuin kiinnostusta katella? Pistäkää tuohon alle kommentteihin, niin voidaan sitten sieltä funtsia, että mitä aletaan off-seasonilla tekemään. Lähti nousemaan korkealle ja aika jännän kakkaa pukata, että noinko tuo taas jää tuohon bunkkeri. Baari, yes. Gameplani toimi. Siitä sitten taas seuraava lyönti keskelle greeniä. Tehdään baari. Tällä välällä on niin monta kertaa tykittänyt pallon tuonne greenin taakse ja siellä on hirveät ongelmat. Päivän ensimmäinen up and down on aika lailla taputeltu. Baarihan siihen tehtiin niin kuin päätettiin tuolla. Boksissa. Tähänkin baari ja sitten se up and down. Hyvä peli. Ei vaan saa droota aikaa. Ei vaikka kuinka yritä. Toki tässä tuulikin painaa tuolta vasemmalta siihen malliin, että se kyllä syöpi droo. Aika voimakas droo saa olla, että lähtee tuulta vasten painamaan. Tämä oli taas niitä yksittäisiä juttuja, mitä pitäisi muistaa ottaa huomioon lyöntiin palamistautossa. Tahtoo unehtua tämmöiset asiat. Semmoinen. Tuossa oli semmoinen ihan minimaalinen alamäki, missä tuo pallo oli. Kerrankin tajusi se ottaa huomioon ja fiilistellä, että siinä on semmoinen alamäki. Pikkusen se kuitenkin duffas, mutta ei niin pahasti. Sai pallon kunnolla lähtemään siitä ja tuossa on ihan upotettava putti. Semmoinen 4 metriä, vähän reilu. Ei aivan saanut baaria. Ei ihan. Hyvä yritys siinä oli. Se vaan ei kääntynyt tuo putti. Se oli ihan, voi sanoa, että suora. Mutta ihan hyvä, ihan hyvä. On näissä putteissa jotain niinku semmoista tekemisen meininkiä ollut verrattuna siihen, mitä esimerkiksi se pojan kanssa pelatulla kierroksella, mikä viimeksi oli, niin siellä 2x4 puttia. Come on. Nyt ollaan menossa viimeiselle väylälle ja takaysi jää kuvaamatta. Kamerassa ei riitä akku siihen. Niin tämä etuysi tulee tähän nauhalle, tai siis muistikortille. Takaysillä lähden pelaamaan konservatiivista peliä. Pallo varmasti väylälle, pallo keskelle greeniä. Eikä mitään hulluttelua, niin sillä mennä. Katsotaan kumpi menee paremmin, tämä etuysi vai takaysi. Satasen lätkälle ja siitä lipujuu. Vasta tuuli. Ylty tuossa justi ennen vetoa, niin alaiko puskemaan ihan oikein kunnolla. Ei jaksanut ihan tuonne sataselle, mutta siitä on joku 110 lippun. Pikkusen nousi pallo ylös. Tässä oli vielä toki vähän ylärinnettä, niin se nosti sitä ja melkein vielä rullasi bunkkeri kaiken kunnon kruunuksi. No, tuolta taas
chippia. Up and downin baari. Sehän oli baarilopetus up and downilla, niin kuin tuossa sovittiin tänne greenille tullessa, että pistetään chippiä puttikuppiin, niin up and downiin hyvä lopettaa. Tässä on nyt sitten tuloskortit, mitä tuli pelattua, etuysi ja takaysi, viimeinen tasoituskierros tälle kesään ja mahdollisesti viimeinen kierros kesägriineille. Oikein paljon kiitoksia, kun katsoit videon tänne asti, ja minä lähdin jatkamaan vielä takaysin pelaamista ohjaajien kanssa. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan, ja muistetaan pitää hauskaa täällä golfin parissa, eikö niin? Jes, se on moro.